Mitä ajatuksia sinulla on herännyt imetyksestä nyt raskausaikana? Jännittää, kun omalla äidillä imetykset eivät ole onnistuneet. Se on harmi kuulla, mutta onneksi sinun äitisi imetykset eivät vaikuta sinun imetykseesi, että sinulla saattaa silti onnistua oikein hyvin. Kyllä mielelläni imettäisin. Se onkin hyvä. Imetyksestä on paljon hyötyä sinulle ja vauvalle. Äidinmaitohan sisältää kaiken, mitä vauva tarvitsee, paitsi D-vitamiinin. Ja lisäksi äidinmaito on aina mukana ja sopivan lämpöistä tarjottavaksi, kun vauva tahtoo. Lisäksi imetys on myös sinulle suojasairauksia vastaan. Joo, meihinkin on sitä mieltä, että imetys on hyvä asia. Se onkin hyvä, että miehesi tukee sinua. Isän tuki tutkitusti auttaa pidentämään imetyksen kestoa. Imetyksessä voi alkuun olla hieman vaikeuksia, mutta ne ovat yleensä sitten voitettavissa. Miten imetys on nyt lähtenyt käyntiin? Ihan hyvin. Rinnanpäät ovat adat. Miten niitä voisi hoitaa? Imetyksen jälkeen voit puristaa rinnasta maitotipan tai laittaa lanolinvoidetta ja levittää sen rinnan päähän. Toinen rintani on ollut turvoksissa. Miten siihen voisi auttaa? Voisit kokeilla jääkaappikylmiä kaalinlehtiä rinnanpäihin. Ne auttavat turvotuksessa silloin, kun maito nousee. Olen miettinyt sitä, että mistä sen tietää, että vauva saa riittävästi maitoa. Se onkin hyvä kysymys. Imetyksen turvamerkit kertovat siitä, että vauva saa riittävästi maitoa. Ja näitä ovat se, että vauva imee vauvan tahtisesti vähintään 8-12 kertaa vuorokaudessa. Lisäksi vauva pissaa 5 kertaa vuorokaudessa ja alkuvaiheessa kakkaa päivittäin, mutta yli 6-viikkoisena hän voi kakata myös harvemmin. Lisäksi vauvan paino nousee hyvin ja sinua ei satu imetys. Ja sitten kuulet, kun vauva nielee maitoa, että hän imee tehokkaasti. Mitä se vauvatahtisuus tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että vauvaa imetetään aina kun hän haluaa, eikä kellon mukaan. Eli voit katsoa, kun vauva näyttää nälkämerkkejä, esimerkiksi hamuilee tai imee nyrkkiään, ja sitten heti ottaa hänet rinnalle. Välillä vauvalle voi tulla kausia, jolloin hän imee tiheämmin. Tiheämpi imetys nostaa rintoihin lisää maitoa. Mitä jos tulee rintoihin sellaisia kovia kohtia? Silloin sinun kannattaa imettää paljon ja lisäksi vaihdella imetysasentoja. Voit myös suihkussa kokeilla hieroa niitä kohtia pois. Ja tarvittaessa voit käyttää myös rintapumppua. Mutta sitten, jos nousee kuume, niin on heti mentävä lääkäriin, sillä silloin sinulla voi olla rintatulehdus, joka vaatii lääkkeitä parantuakseen. Kokeiltaisiinko nyt niitä imetysasentoja? Joo, kiva. Voidaan kokeilla sitä kylkiasentoa tässä sohvalla. Tyynyjen avulla kannattaa katsoa asento itsellesi hyväksi. Ja sitten vauva saisi olla kyljellään, eli napa sinun napaasi vasten. Ja lisäksi hänen päänsä saa olla hieman takakenossa, niin hän saa sitten hyvän otteen. Ja itse pidät huolta, että olet rentona, etkä jännitä turhaan itseäsi. Miltäs tämä nyt tuntuu? Tämä tuntuu hyvältä, kun selkäkin on suorassa tyynyn avulla. Istuen on hyvä imettää myös. Se sopii moneen eri tilanteeseen. Ja voit käyttää tyynyä siinä apuna, niin sinulla on rennompi asento. Olen imettänyt tällä tavalla. Onko tämä hyvä? Tämä on oikein hyvä. Tässäkin katsotaan, että vauvan selkä on suorassa ja napa sinun napaa vasten. Sitten voisimme kokeilla vielä täältä kainalon puolelta. Eli vauvan jalat sinne kainaloon. Ja tällä tavoin saat vähän erilaisen asennon taas. Tämä onkin mukava asento. Joo, tämä on kyllä myös hyvä asento. On hyvä myös muistaa katsoa, että vauvalla on hyvä imuote, eli että hänen suunsa on isolla auki ja hän ottaa rinnanpään kokonaan suuhun ja imetys ei satu sinua.
Jos sinulla tulee vielä ongelmia imetyksessä, niin kysy ihmeessä apua neuvolasta. Imetys on teille ihanaa läheisyyttä nyt tässä vauva-aikana ja voitte jatkaa sitä niin pitkään, kun teistä hyvältä tuntuu. Kiitos.